Tässä sarjassa lähdetään matkaan Niko Giasantin Leveli-podcastin Junnumanen kanssa. Autossa ajellen hän avaa suoraan ajatuksia Suomen valtamediasta, poliitikkojen korruptiosta, koronan taustoista ja koko rahoitusjärjestelmän valheista. Niko on ollut syvällä suomalaisessa politiikassa, nähnyt miten asiat oikeasti pyörivät sisältä ja hän tietää mistä puhuu. Nyt hän on lähtenyt Suomesta kohti uusia maisemia. Matkalla pysähdytään treenaamaan Khabib Nurmagomedovin legendaarisella salilla Abu Dhabissa, UFC-maailman ytimessä, ja lopulta päädytään Jordanian historian ensimmäiseen MMA-tapahtumaan ikinä. Miksi hän lähti? Mitä yhteyksiä UFC-piireihin tällä matkalla oikein on? Kaikki avautuu tässä sarjassa. Mennään illan reenaa Khabib-kymille, sinne on tulossa paljon kovia ukkoja ja sit katsotaan, jos Suomen lähdetään Jordaniaan. Oho. Katsotaan nyt. Mä vielä oottelen yhtä puhelua tossa ja kaverilla on siellä otteluilta yksi entinen UFC-ottelija. Tai just lupaa, että me saadaan kuvauslupa sinne, koska täällä sä et saa kuvata niinku, ellei sulla ole yritystä. Voit sä tietysti kuvata, mutta sit jos poliisi tulee, niin sit voi olla vähän isot sakot kyseessä. Ainoastaan jos se on tapahtuma ja on tapahtuman tämän niinku järjestäjän lupa, niin sit sä saat kuvata siellä ihan vapaasti. Mutta esimerkiksi kadulla, niin täällä ei saa näkyä kenenkään naama. Täällä on yksityisyys ensin niinku tavallaan, että se niinku katsotaan huonolle. Nyt kun mulla on yritys ja mulla on medialuvat, niin me voidaan kuvata näin. Eli jos joku kysyy, että millä mandaatilta kuvaatte, sitten mä näytän mun lisenssi ja sitten siinä on ne luvat. Tää lähdetään ajaa tästä mun autolla, vaikka sä voit jättää sun auton tonne parkkiin. Onko tää liikaa semmoista valvontaa vai onko se ihan hyvä, että täällä on turvallisesti kuitenkin? Kyllähän kaikki haluaa, että on turvallisesti. Niin, no kun se ero on just siinä, että jos sun päättäjät on hyvämoraalisia, eli jos sanotaan, että kuningas on hyvä täällä, niin eihän sulla ole mitään valittamista, jos on enemmän valvontaa tai että kuunnellaan jotain. Tietysti mä näen sen siitä kansalaisvapausperspektiivistä, mutta mä oon täällä vieras, ei mulla ole mitään sanottavaa. Mä itse valitsin, että mä tuun tänne asumaan. Koska mä oon vieras täällä, niin en mä ala puuttua näiden paikallisten juttuihin ja sanomaan, ei, tämä on huonosti ja tämä on huonosti, vaan niin pitkään kun mulla on täällä hyvä olla, niin sitten mä oon täällä. Ja sit jos vois ottaa Suomen mamut mallia, että jos ei ole hyvä olla, niin sit voi lähteä pois vaan, että kato, siinä on paikallinen päällikkö. Niin on. Nostaa lippaa. Nostin lippaa. Siis, no sen takia mulla on verottajan kanssa hirveä riita siellä Suomessa, että mun asianajajan mielestä verottaja on mulle velkaa 250 tonnia ja sitten me lähdettiin hakemaan niitä rahoja takaisin, niin sitten verottaja sanoikin, että ei kun sä ootkin meille velkaa 200 tonnia. Anteeksi kun naurattaa, mutta... Mutta on toi ihan absurdi juttu oikeesti. Silleen, että jos sä lähdet hakemaan oikeutta, niin sitten vaan lyö sulle isomman lasku. Ja ne löi jotkut ihan naurettavat korot siihen ja siis niin maksimit vaan, mitä sä voit tehdä. Ja sit mä tajusin heti, että okei, että näähän voi tehdä ihan mitä vaan, että ei täällä ole lailla mitään järkeä. Sitten Suomessa se vaan on niin, että verottaja, jos se antaa sulle piiskaa, niin vaikka se olisi laitonta tai miten huonomoraalista, niin ainoastaan oikeuden kautta sä voit saada sen korjattua. Ja sit vaikka sä voittasit sen oikeuskeissin, niin ei ketään rangaista yhtään mistään. Niin se on mennyt ihan hulluksi se meininki siellä Suomessa. Sen syy miksi mä tulin tänne on se, että mulla yksi kaveri tossa lähti just hakemaan oikeutta Suomeen, se asuu täällä, silloin täällä kaikki verot ja kaikki täällä. Siis se on niinku kanssa täällä asukas. Se lähti Suomeen oikeuteen, koska siltä oli jäädytetty, oliko se yli 200 000 euroa varoja. Oliko se 150 tai 200 000? Se oli joku suuri summa. Koska hän halusi siirtää Suomen pankista hänen rahat, laillisesti tiedaamat rahat, Dubain pankkiin. Niin pankki jäädytti ne rahat. Ja sanoi, että joo, ei, tää on rahanpesua. Sitten se toimitti niille todisteet, hän on täällä töissä, hän on täältä ansainnut nämä rahat ja että hänellä on kaikki kunnossa, niin pankki ei antanut niitä, ne pölli sen rahat. Ensimmäisen oikeuspäivän jälkeen poliisi pidätti sen ja se on vieläkin kopissa, se on ollut marraskuusta asti kopissa. Mieluummin mä täältä taistelen oikeutta, kun sit sieltä kopista on vähän vaikeampi taistella oikeutta. Pelottaako sua, että sulle käy samalla No tavalla? ei mua pelota, mutta onhan se nyt ihan järkevää ajatella, että jos ne voi tollastakin tehdä, niin mistä mä tiedän, mitä ne keksii mun päähän. Jos sä katot nyt
Jaana Gabonius on pakolaisena Norjassa. Se sai just sieltä turvapaikan, koska sitä jahdataan Suomen valtion toimesta. Ano Turtiainen on Moskovassa. Se sai sieltä turvapaikan, koska Suomen valtio jahtaa sitä. Mun juontajapari Slimmil on vedetty johonkin oikeusmankeliin ja siltä haetaan jotain 14 000 euroa korvauksia. Ja sitten mun perässä on verottaja. Niin eikä mä nyt vittu tollasen ympäristöön jää yhtään pyörimään. Että meillä oli poliittinen puolue ja Ano Turtia oli puheenjohtaja, mä olin varapuheenjohtaja. Ja mähän menin vaan sinne, kun katsojat äänesti meidät sinne. Ja sitten kun katsojat äänesti mut pois, niin sit mä menin sieltä pois. Mutta et se menee jollain fossiileilla noin tunteisiin, että pitää niinku aseistaa koko oikeusjärjestelmä kaikkien tällaisten niinku takia, ketkä on eri mieltä. Esimerkiksi kun Suomessa aina sanotaan, että Venäjän kanssa ei voi tehdä kauppaa, että pitää olla Venäjän tai Amerikan puolella, niin tämä maa kuuluu BRICSiin, joka on siis näiden Kiina ja Venäjä ja näiden se kauppa-alue. Mutta täällä maassa on myös 2 amerikkalaisten sotilastukikohtaa. Eli ei se ole mikään niinku mahdottomuus, että sä teet molempien kanssa bisnestä. Amerikkalaiset on tervetulleet ostamaan kaikkea ja myymään täällä kaikkea. Löytyy hienoja amerikkalaisia autoja. Venäläiset, paljon elintarvikkeita löydät kaupoista ja sitten kiinalaisten autoja on täällä paljon. Tää on niinku kaikille avoin. Ja nämä on aina pyrkii pysyä neutraalina. Ne ei ota mitään puolta. Ne vaan sanoo, että tulkaa vaan, tervetuloa tekemään bisnestä. Mäkin niiden bitcoinien kanssa on pelannut, niin mulla on siis tullut pankista ihan käsittämättömiä, niin että mun pitää selittää, miksi mä oon käynyt Kongossa, kun mä oon käynyt Kongossa kuvaa videoja. Ne ei liity enää millään tavalla niin kuin siihen, että olet myynyt olet vaihtanut mitä kryptovaluuttaa, olet vaihtanut kuinka paljon ja tilisi varat voidaan jäädyttää. Ne aloittaa suoraan siis uhkailemaan. Sitten mä oon kirjoittanut, menkää katsomaan YouTubesta ne mun Kongon pätkät, että mä oon ollut kuvausreissulla. Niin kuka tota hommaa niinku kontrolloi? Mä juttelin tosta itse asiassa, olikohan Mauri Peltokankaan persuista puhelimessa. Niin se oli Bernerin aikana ajettiin toi paskalaki läpi. Kykkilaki siis vai? Niin, siis toi, että Suomessa on tiukin toi laki kuulemma koko Euroopasta. Ei missään Saksassa ja tuolla ole mitään tollasia juttuja. Mutta Suomessa on. Niin mun pitää perustella, että mistä ne rahat on peräisin. Sitten kun mä laitan, että ne rahat on teiltä peräisin, teiltä pankilta, niin ne ei meinaa käsittää sitä asiaa. Mä joudun 3-4 kertaa selittää sen saman asian, että nämä on alkuperäisin teiltä. Ja ne kyselee, niin mun mielestä toi vaikuttaa niin kuin enemmän kiusaamiselta kuin miltään. Niin, no, mutta ne on Suomessa sitten, että ne on ihan voimafantasioissaan siellä, kun voi vähän alistaa kansalaisia oikeesti. Se on niinku... No mut se on totta, siis jos ne voi vaan alistaa kansalaista, niin siellä ollaan nahkasaappaat jalassa. No toiko se syy siitä on ilmeisesti? Ei, mutta ajattelen nyt, että jengi ilmiantaa toisiaan jostain verojutuista. Ja... Kerrot sä, että mihin me oltiin menossa? No nyt mennään tällaiseen mandariinipalatsiin. Täällä on hotelleja ja ravintoloita ja tässä on Presidentinlinna vieressä. Kato tätä kuvaa. Että ei ollutkaan äijän kämppä. Joo, ei ole ihan vielä noin iso ei löydy. Iso on kyllä kämppä, mutta... Et Dubai on se enemmän semmonen showroom ja Abu Dhabi on sit se, missä on kaikki fyrkka ja valta, koska täällä on kaikki hallinnon rakennukset ja kaikki tollaset niinku liittovaltio. Ja esimerkiksi Yas Island ja Reem Island, ne on nyt tosi haipissa, sinne rakennetaan uusia kämppiä ja tälleen. Niin siellä voi olla jopa Dubain hinnat, vuokrahinnat. Eli jos et tiennyt, niin Abu Dhabissa on yleensä halvemmat vuokrat kuin Dubaissa, koska Dubai on se, mistä kaikki puhuu ja Dubai on se, mihin kaikki haluaa. Se on niinku vaan se showroom. Täällä on se, missä se oikein niinku kaikki semmoinen iso raha on. Muistaakseni Abu Dhabissa on 96% Emiraattien kaikista öljystä. Ras Al Khaimani on tulossa kasino ensi vuonna. Oho. Joo, pelaako muslimit rahapelejä? Mä en tiedä, saako sinne paikalliset mennä vai onko se vaan turisteilla. Joka emirikunnassa on niinku omat jutut ja se on niinku tämän maan se suosion salaisuus. Että se ei ole niinku Suomessa, että kaikkialla on samat säännöt, vaan tuolla alueella on tollaset säännöt. Sellainen, joka tykkää siitä traditionaalisesta pukeutumisesta ja että naisten hiukset vaikka peitetään yleisemmin kuin ei peitetä,
niin ne voi mennä vaikka Sarjaa asumaan. Sarjassa on muistaakseni tuhansia moskeijoita siinä pikkuemiirikunnan alueella. Niin kuin, jos sä vertaat Abu Dhabihan on valtavan kokoinen. Sama on Aimanissa. Et ne on niin kuin enemmän based silleen, että jos sä oot enemmän traditionaalinen muslimi, niin sit sä tykkäät siellä asua tosi paljon. Sitten jos sä tykkäät olla länsimaalainen, niin sä menet Dubaihin, tiedätkö? Et se on niinku, se on hienoa täällä, että vaikka jotain voisi ärsyttää jotain Dubaissa asuvaa nyt pintaliitonaista, että täällä pitää pukeutua tolleen ja tälleen täällä sarjassa. No ei sun tarvi olla siellä, sä voit tulla Dubaihin ja sitten mennä olkapäät näkyvillä ja tälleen. Mutta sä sanoit, että jos nyt mä menisin tonne kourasemaan vaikka jotain naista tonne kadulle, niin mitä mulle tapahtuisi? Että täällä on tiukat säännöt tai jotain. Joo, ei kun sä sanoit, että jos mä menen puhumaan, niin... Joo, jos sä menet silleen epämukavasti puhumaan tai ahdistelemaan jotain naista, niin se on rikos täällä. Täällä on naisille äärimmäisen turvallista täällä maassa. Esimerkiksi jos sä vislailet naiselle, niin se on rikos. Sut pidätetään siitä ja sä voit saada maasta karkotuksen siitä pelkästään, että sä vislailet ja sakot. Ja se riippuu miten törkeetä se sun ahdistelu on. Täällä on ihan nolla toleranssi kaikelle tollaselle. Ja siksi täällä on myös rauha pysyy, koska täällä on tiukat säännöt. Jos sä ajattelet, että Suomessa nyt on jotain 10 000, onko siellä nyt 100 000 maahanmuuttajaa tai jotain, en muista tarkkoja lukuja, eikä niitä nyt vielä 100 000 toivottavasti ole, niin nehän sekoilee siellä ja Vantaallakin ja koko ajan nyt taas julkaistiin lehdessä kuva, missä on mustia miehiä, kun ne on hakannut jonkun kaupassa. Niin täällähän on 1 000 000 paikallista ja yli 10 miljoonaa maahanmuuttajaa. Ja miksei täällä sitten tapahdu samalla? No koska sut poistetaan maasta saman tien. Ensimmäinen sun joku törttöily, niin se on heti ulos vaan maasta. Ja käy täällä paljon ottamassa mallia Emiraateista. Emiraatit käy siellä Suomessa esimerkiksi katsomassa IT-järjestelmiä. Mä en muista mikä se nyt se viimeisin. Oliko suomi.fi tai jotain ne kävi, koska suomalaisilla on korkea tämmöinen teknologinen osaaminen. Mutta sitten ne ei ota täältä näitä hyviä juttuja, näitä tiukkoja sääntöjä. Ja mistä se johtuu sun mielestä? Sähän oot ollut politiikassa mukaan. No se vaan johtuu siitä, että ne on kaikki, on noi kansainväliset säädökset siellä. Eli EUn kaikki säädökset, mitkä vaan tukee tätä ihmiskauppaa ja tollasta, että saadaan tuotua niitä maahanmuuttajia sinne. Kun täällä se on hyvin yksinkertaista. Mä tarvitsen viisumin, kun mä tuun tänne, okei? Ja sitten kun mulla on viisumi kunnossa, on se sitten työnantajan kautta, firman kautta tai jonkun muun kautta, niin mä saan olla, mulla on lupa olla täällä. Et sä tuut tänne ja sano asulu, antakaa minulle turvapaikka. Ei se onnistu täällä, vaan sulla pitää olla funktio tässä yhteiskunnassa. Jos sulla ei ole funktiota tai sä hölmöilet, niin sitten sä et ole tässä yhteiskunnassa. Ei ole mitään sellaista jotain välimaastoa. Muuta kuin jossain erittäin harvinaisissa tapauksissa. Ei silleen, että Suomeen tulee jotain somaleita ja ne on 5 vuoden päästä Suomen kansalaisia, vaan täällä 30 vuotta olla täällä, erittäin hyvä maineinen ja hyvin käyttäytyvä ja hyvin toimeen tuleva. Ja siinä oli erilaisia sääntöjä, niin sä voit saada kansalaisuuden. Muussa tapauksessa sä et saa kansalaisuutta ikinä. Mä oon jutellut sellaisen yhden syyrialaisen kanssa, jonka isä on asunut täällä koko ikänsä ja sillä ei ole kansalaisuutta. Sen pojalla ei ole kansalaisuutta. Koska ne ei ole paikallisia, ne on ulkopuolisia. Se on hyvin yksinkertaista. Sä voit jollain suurilla sankariteolla myös ilmeisesti saada sen kansalaisuuden. Tai jos sä edustat tätä maata jossain kansainvälistä. Esimerkiksi toi Hamzat Chimaev, se ottelija, niin sehän sai Emiraattien passin. Koska se edustaa nykyään niitä kaikissa urheilutapahtumissa. Mutta niin pitkään kuin siellä on se demokratia, missä on oppositio ja hallitus, niin ei se tule ikinä onnistumaan toi. Ja sen takia tämä on myös tehokas tällainen monarkistinen järjestelmä. Mitä meinaa monarkistinen? No kuningaskunta, kun tämä on kuningaskunta. Että kuningas on päällikkö. Sillä sanotaan, että kyllä herra, näin se homma menee justiinsa. Kun Suomessa aina valitetaan sitä, että no on työttömyyttä ja ei ole rahaa kansalaisille. No täällä sä et saa mitään rahaa, ellet saa kansalainen. Sitten kun sä oot täällä kansalainen, niin sä saat monia etuja. Sä voit saada
rahaa joka kuukausi. Sä voit saada työpaikan valtiolta. Sä voit saada maata. Jos sä haluat ruveta viljelijäksi, niin sä saat maata. Sä voit anoa sitä hallitukselta sitä maata paikallisena. Niin heiltä ymmärsin sen. Ja sä meet naimisiin, sä saat, mä en muista monta 10 000 euroa sä saat rahaa. Sitten sä voit saada auton, kaikkea tollasta niinku, ja se on vaan kansalaisille. En mä voi mennä tonne johonkin sossuun vaan ja sanoa, että hei, mulla ei ole töitä, että antakaa mulle. Sitten sä vaan oot sä paikalla, ei, et sä saa mitään. Ja täällähän ei saa kerätä, jos sä oot paikallinen, niin korkoja esimerkiksi yhtään. Eli kun sä otat pankista lainaa, niin se on korotonta. Koska se on haram. Niin, koska se on kielletty. Et siinä on niitä jotain palvelumaksuja vaan. Ja... Siinä on taas ovellasta vähän kierretty sääntöjä. En mä nyt tiedä, onko se kierretty, koska koroilla sä voit oikeasti kikkailla aika paljon. Euribori nousee ja niin. Kaikkea tällaista. Niin se on kielletty, kaikki niinku tommonen täällä. Että... No mä oon itse tuosta meidän finanssijärjestelmästä vähän puhunut omia mielipiteitä. Tai mitä mä ajattelen. Mitä sä oot tuosta korko- tai Euribor-hommasta mieltä? Mä oon vaan sitä mieltä, että jos sulla on oma keskuspankki, niin sä saat tehdä mitä sua huvittaa. Jos sä katot Ruotsia, oma keskuspankki, no mitä ne teki korona-aikana? Ne teki ihan mitä ne halus. Ja ne sanoi vaan, että no ei täällä mitään rokotteita tarvi ottaa ja ei pistetä maata kiinni. Koska niillä on oma keskuspankki. Se pitää ymmärtää, että Euroopan keskuspankki, kun Suomi on sen alla, niin Suomen pitää tehdä, mitä pankkisedät sanoo. Se keskuspankki on niinku se salaisuus siihen päätäntävaltaan. En voisi enempää sun kanssa olla samaa mieltä. Minkä takia Suomi on sitten luopunut sun mielestä siitä, että niin meillä ei ole omaa pankkia? No lahjottiin ne poliitikot silloin ennen kuin EU-hun liityttiin. Ihan rehellinen mielipide on se, että ne ostettiin kaikkia. Minkä takia sä muuten luopusit sun omasta ainoa juttu, mikä tekee sut itsenäiseksi armeijan lisäksi, niin sä vaan luovut siitä, kun me halutaan tehdä enemmän bisnestä, vaan no hyvin täällä bisnekset toimii vaikka oma valuutta. Pienessä maassa niin kuin Suomi, niin se kaikki on ostettavissa. Nyt kun katsoo noita Epsteinin dokumentteja, sieltäkin löytyy ihan Suomeen asti lonkeroita ja naisia ja vaikka mitä. Ja voin sanoa, että teatterin VIPissä on ollut hyvin monta kertaa epäilyttäviä tilanteita, kun on tullut oikein tarjoamaan naisia. Nyt mä putosin kärryiltä, sori. Teatteri VIP on siis Helsingissä tällainen klubi, mihin sä pääset vaan kutsulla tai kortilla. Joo. Eli sinne ei pääse kuka vaan. Siellä on yleensä poliitikot ja isot liikemiehet ja tällaiset. Ja siellä on semmoista on siis tullut. Mä menin kerran kaverin kanssa, niin 2 minuuttia siitä, niin mulle tullaan, että kun mut tiedetään kuitenkin siellä, mulle tulee aina juttelee jengi siellä ja tälleen, niin kato, eikö se ole hyvännäköisiä naisia mulla tossa? Sitten mä olin silleen heti, että mitä helvettiä. Että joo, että kiinnostaisiko vähän naiset ja jotain tällaista. Ja sitten mulla oli yksi frendi mukana ja se oli ihan innoissaan heti. Sitten mä sain se höpötettyä se äijän siitä, että se lähtee niinku menemään. Sitten mä sanoin mun kaverille, että eikö toi nyt ole sun mielestä vähän eriskummallista, että me tullaan tähän 2 minuuttia tai 5 minuuttia, mitä siinä meni, että meillä on äijä tarjoamassa naisia. Sitten oli, että no kyllä on vähän erikoinen homma, joo. Koska se on myös se tapa, mitä mä näin tuolla politiikassa, miten yksi kaveri otettiin haltuun tällä lailla. niin, elikkä... Ja sen jälkeen se rupesi vastustaa kaikkea hyviä juttuja. Niin, eli nyt mä ymmärsin ton Epstein-asian vasta, että se niinku, että ei se tarvi olla mutta... lapsia. Se voi olla vaan, jos sulla on vaimo himassa ja perhe ja sut juotetaan humalaa ja parit yksi kovin juttu, mitä mä oon ikinä kuullut, oli se, riittyy noihin Suomen aseteollisuuteen. Mutta siitä mä en ehkä halua puhua niin paljon, mutta... No sanon nyt, kävi heti siellä esimerkiksi lavastettiin yksi mies raiskaajaksi. Se aiheutti ongelmia. En sano firman nimeä. Mulla on nämä kaikki ylhäällä siis silleen, mutta noitakin on ihan turha julkaista, mitä siitä on hyötyä. Sitten se saatiin vasta hovissa se mies pelastettua siitä, että ei se ole raiskaaja. Ja, mutta se meni sitten oikein kuitenkin. Niin, mutta eihän sittenhän ne oli ne kaupat käynyt jo ja kukaan estänyt yhtään mitään. Niin, että sä meinaat, että Suomessakin mentäisiin niinku tuolla yhtä pitkälle kuin, tai ainakin Jenkeistä. No mikä toi... Miten Suomi eroaa siitä Jenkeistä yhtään millään lailla? Jos vaikutusvaltaiset ihmiset haluaa jotain länsimaissa, niin ne saa sen. Ei Suomi eroa niin kuin, kun aina puhutaan, että Neuvostoliitossa sitä ja Neuvostoliitossa tätä, että taas siellä tippui joku toimittaja ikkunasta. Kansanedustaja tippui just rappuset alas eduskunnassa ja kuoli ja Stubbin kellarissa joku ukkeli ampui itseään päähän. Joku
oliko se poliisi. Ja vielä ei ampunut millään pistoolilla, vaan jollain haulikolla tai tällaisella erikoisaseella. Mistä helvetissä tiedät? No koska se oli niissä uutisissa, me käsiteltiin tätä aihetta. Paljastettiinko siitä eduskunnassa kuolleista kansanedustajista mitään? Ei, kun se oli vaan masentunut, kun se sai tällaisia lääkkeitä. Niin se päätti hypätä eduskunnassa rappusat alas ja tappaa itsensä. Niin. Onko tuossa mitään järkeä tuossa jutussa? Mutta jos media sanoo, että näin se on, niin sitten se on niin. Ja se on yksi syy, miksi mä niin kuin halusin myös Suomesta pois. Koska mä tajusin sen, että Italiassa on aina sellainen sanonta, että on 3 vaihetta. Ensimmäinen vaihe on se, että sulle sanotaan, että lopeta toi liikapuhuminen ja toi höpöttäminen ja toi niin kuin näistä asioista puhuminen. Sitten jos sä et usko sitä, sitten on 2. vaihe, missä minä olen nyt. Sitten tulee joko verottaja tai oikeus tulee ja sut lyödään vitunmoiseen mankeliin. Että sä joudut maksaa 100 000. Ja sit sulle voidaan tarjota, että jos nyt oot hiljaa, niin tää homma ratkee tällä. Ja sit jos sä et siinä vaiheessa lopeta, niin sitten sulle tehdään näin. Ja se on niinku Italiassa ihan normaali juttu, kaikki tietää sen niinku siellä. Tämä on niinku plata o plomo, vai miten se menee? No en mä tiedä mikä toi sanonta on. No se on se, mikä se on, kultaa tai luoti Pablo Escobarin no niin, kultaa siis, tai... Mutta Suomessa se monesti riittää se, että sut mustamaalataan mediassa ja sulta viedään kaikki rahat. Ajattelen Jaana Kavoniustakin, sehän oli lähes miljonäärisen nainen. Siltä tuhottiin sen kämppä. Se vedettiin hirveeseen mankeliin, että se sai 100 000 velkuutukset oikeudesta. Ja nyt se on Norjassa pakolaisena. Ja sit silti jengi vaattelee, että se on joku mielisairas tai jotain. Minkä takia sä oot Norjassa pakolaisena ja joku oikeus on lyönyt sulle eikö noit 100 000 velat? Jos sä vaan puhut paskaa ja teet vaan kunnianloukkauksia. Sama on Ano Turtiainen. Miksi se joutui lähteä Moskovaan asti? Miksi siellä kävi poliisit sen piilokamerassa näki pyörimässä sen pihalla ilman mitään etsintälupia tai mitään? Silloin kun se ei ole himassa. Tunnetko sen Ano Turtiaisen? No se oli meidän puheenjohtaja, kyllä mä nyt sen tunnen. Ano Turtiainenkin oli semmonen, täytyy sanoa, että omasta mielestä se on ehkä enemmän itäänpäin menevä mies, mutta se oli vaan sen realismin takia, että sun pitää olla molempiin suuntiin ne kanavat auki. Eli sun pitää jutella amerikkalaista, ne on 2 imperiumia. Suomessa aina Venäjä haukutta, se on vittu imperiumi, se on ollut joku 1000 vuotta olemassa. Se haluaa, ja sitten se mikä mua ärsyttää ehkä Suomessa eniten on nämä Venäjä-botit, semmoset, tiedätkö, Venäjä-kiihkovaistot, jotka vaan sanoo, että Venäjä on vaan hyvä maa ja meidän pitää mennä niiden alaisuuteen. Se on imperiumi, se haluaa lisää aluetta. Ja Amerikka on imperiumi ja se haluaa lisää aluetta. Ja sitten nämä imperiumit aina sotii. Nyt ne sotii keskenään Ukrainan kautta. Sitten ne soti Vietnamissa keskenään, Afganistanissa, Koreassakin ne kävi taisteluita. Eli sä näet, että nämä on vaan niinku tällaisia erilaisia alueita, mitä käytetään niinku valtataisteluihin. Kyllä, ja sitten ne ei ikinä tappele suoraan keskenään. Vaikka niillä on yhteinen raja siellä Alaskan puolella, niin ei siellä tapahdu mitään. Ja ne tekee isoa rahaa tuossa, jos ajattelet, että ne myy paljon aseita. Paljon Suomikin on lähettänyt nyt Ukrainaan rahaa aseisiin. Ja ne aseet ostetaan ensin amerikkalaisilta, ja sitten ne lähetetään Ukrainaan. Ei niitä Ukrainana niitä rahoja lähetetä niin. Toi on vaan bisnestä, mutta toi on mun mielestä ihan vitun moraalitonta bisnestä. Se tuntuu, että se maailma pyörii. Siksi niin kuin pitäisi lopettaa sellainen mustavalkoinen ajattelu, että Venäjä on hyvä tai Amerikka on hyvä. Pitää olla vaan realisti. Sen takia mä oon tyytyväinen tähän kuningaskuntaan. Täällä ollaan realistisia tehdä bisneksiä näiden isojen pamppujen kanssa. Ja siinä itsekin rikastutaan sitten ja pidetään nokka pois sitten niiden näistä erilaisista hommista, mitä ne ikinä duunaa. Tekehän Emiraatitkin paljon hyvän tekeväisyyttä. Ne auttaa esimerkiksi gaasalaisia, lähettää sinne ruokaa, lentokoneella jopa tiputtaa sinne Gaasan alueelle ruokaa ja tälleen. Mutta ei ne silti puutu siihen, että kun siellä on Israel ja Iran ja näin. Ja nyt tähän Emiraatithan antoi lausunnon ihan tuossa viime viikolla, että mitään sotilasoperaatioita ei saa tehdä Irania täältä. Vaan tämä on niinku neutraali maa. Niin kuin Suomi oli ennen. Suomi oli neutraali maa. Kun tuli Putin ja Trump, ne tuli tapaamaan Suomea. Se on niinku kaikista fiksuin juttu, mitä sä voit tehdä. Et kyllä musta tuntuu, että ainakin tuo vanha media tai valtamedia, mitä vastaan sä oot taistellut, niin saattaa joskus vähän puppua meille mutta puhua. Puhuu myös noin vaihtoehtomediat. Mä muistan silloin, mä olin Hollannissa, kun vaihtoehtomedioissa oli Hollannissa on iso traktorimielenosoitukset, valtatiet on poikki.
No, mä vuokrasin auton, mä ajoin koko Hollannin ympäri. Mä ajoin Haagiin. Mä niinku periaatteessa ajoin sen maan näin ympäri. Mä en nähnyt yhtäkään traktoria tai palavaa rengasta sieltä. Kannattaa uskoa, tiedätkö, kaikkea, mitä noi vaihtoehtopiiritkäs sanoo, koska molemmilla on kuitenkin jonkunlainen agenda aina ja tämmönen. Ja sit pitää muistaa aina, että Suomi on siitä paha, kun siellä on mielipidevaikuttamista idästä ja lännestä. Molemmat haluu. Ai niin, että sä meinaat, että Venäjäkin niinku vaikuttaa. On, ja Venäjällä on tiedustelutoimintaa myös Suomessa. Ja totta kai, mutta että ne pystyy myös vaikuttamaan. Kun suoraan sanoen on ajatellut enemmän tai vähemmän, että on aina Jenkkien, koska Egyptin uutiset tietenkin, mitä pystyy itse seuraamaan myös, niin ne on aika erilaista luettavaa. Niin, mutta kun ei se ole aina se niin suoraa se. Sä voit injektoida uutistarinoita ja järjestää tietynlaisia juttuja, tiedätkö, ja kaikkea. Millä sä saat sen vaikuttamaan silleen, että se ei ole vaikka jonkun toisen masinoimaa. Et sitä mä huomasin tuossa vuosien varrella, kun oli näitä vaihtoehtotoimittajia ja vaikka mitä, niin sitten mä kuulin aina, että okei, tää oli saanut jostain Rasatudeilta rahaa. Että se tuli pitää täällä tollaista mielenosoitusta, mutta se oli kansan puolella, ymmärrät sä? Niinku, että niillä on kaikilla niinku... En ymmärtänyt, sanot sä vielä uudestaan. No sanotaan, että mä haluan pitää... Sanotaan, että mä oon nyt Suomessa vaihtoehtotoimittaja. Mitä se tarkoittaa? Joku pitää jotain nettisivua tai tällaista blogia. No vaikka sinä. Niin. Ja sitten Suomi haluaa nyt liittyä NATOon. No sä menet Amerikan suurlähetystöön eteen pitää mielenosoitusta. Niin sit mä oon kuullut, että näille esimerkiksi maksettiin siitä näille tietyille tyypeille. Venäjän valtion median toimesta maksettiin suoraan. Että ne meni pitää niitä mielenosoituksia. Minkä takia sitten? No totta kai se näyttää hyvältä sitten Venäjällä ja tuolla niin, noita NATOa vastustetaan Suomessa ankarasti, tiedätkö, ja tällaista. Totta kai, se oli molemmin puolesta se vaikuttaminen. Ja siihen mä niin kuin törmäsin tuolla kerta toissan jälkeen ihmisiä politiikassa, kenellä oli yhteyksiä FSB:hen. Törmäsin ihmisiä, ketkä oli suoraan jossain länsitiedustelulla töissä, ymmärrätkö, silleen, että ne on mukaan diplomaatteja tai tällaisia. Virallisesti ne on diplomaatteja, mutta oikeasti ne on jotain spookkeja, siis tällaisia, en mä tiedä missä ne oli, mutta sotilaita ne oli joka tapauksessa amerikkalaisia. Sitä on siellä Suomessa. Mutta eikö sua itse ikinä ole henkilökohtaisesti pelottanut siis silleen, että sulla tulisi, aika jyrkästi sanoa, että mulla aikaisemmin että ei pelota, mutta että sulle tulisi jotain vaikeuksia siitä, että sä puhut. Ja... No mutta tässä mä aina ajattelen, että Jumala on se suurin niinku tämmönen mies, mutta niinku luoja. Ja jos mä elän oikein, moraalisesti oikein, ja mä en tee mitään hölmöyksiä, niin mua ei voi myöskään niinku iskeä, ymmärrät sä? Sä et voi lyödä mua miekalla. Se miekka kimpoo pois. Mut voihan joku sut vittu hoitaa hengiltä pois, jos se haluaa. Mutta kun mä oon niin fanaattinen uskovainen, että mä ajattelen, että se ase jää jumiin tai jotain sitten. Jos mun kuuluu kuolla tänään, niin sit se on Jumalan tahto, että mun kuuluu kuolla tänään. Ja se on niin yksinkertaista. Siksi ei mua ikinä kiinnostanut se silleen, en mä tärissy missään himassa, ja oi verottaja, laittaa mulle 100,000 laskun, mitä mä nyt teen apua. Vaan mä mietin, että okei, no tää on uusi haaste, Jumala haastaa mua nyt. Ehkä mä oon tehnyt jotain hölmöä aikaisemmin ja nyt mä joudun maksamaan tästä, tai sit mä voin ehkä selvitä tästä, en tiedä. Mutta se on niinku uusi seikkailu. Elämä on niinku sellaisia seikkailuja, ymmärrät sä. Nyt mä oon täällä. Kuka lähtee vaan uuteen maahan tälleen, jättää kaikki jälkeensä. Jumala antoi mulle tällaisen mahdollisuuden, että mä saan kokea tämmöisen jutun. Sitten mä vaan seuraan tavallaan sitä lankakerää, mikä mulle on annettu. Tärkein on se sun sisäinen kompassi, se sun moraalinen kompassi. Että sä et ole sellainen, että sä yrität uskotella itsellesi, että sä et tee jotain väärin, vaikka sä teet väärin. Vaan sun pitää ottaa selvää tavallaan elämän säännöistä, miten vaikka Raamatussa puhutaan siitä, miten sä oot hyvä ihminen, tai vaikka just siinä Kybelionissa, mistä mä puhuin aikaisemmin. Jos sä elät sen mukaan, niin sit sua siunataan koko ajan. Tuosta uskonnosta, sä asut muslimimaassa nyt, niin et sä koe siinä itse mitään ongelmaa? No en, koska tää on abrahamilainen uskonto siinä, missä katolilainen uskonto on. Että täällähän on Abrahamic Family House, me voitaisiin itse asiassa käydä siellä. Siellä on moskeija, katolinen kirkko ja synagoga yhdessä, silleen niin kuin vierekkäin. Esimerkiksi presidentti Trump, kun tuli tänne, niin se meni sinne vierailulle. Ja siellä ne uskonoppineet, ne pitää joka päivä keskusteluja keskenään. Eli
ne niin kuin pyrkii, että abrahamilaiset on kaikki veljeksiä keskenään ja niin kuin ystäviä. En mäkään näe siinä mitään ongelmaa, kuten mainitsin sulle, että oma iskä oli muslimi tai on muslimi, mitä nyt haluaa ajatella ja äiskä on kristitty, niin meillä on ollut kaikki aina niin kuin ihan sulassa sovussa. Ja mitä sä oot siitä mieltä, kun aika usein tuntuu, että on sellaista ainakin mun mielestä vastakkainasettelua? No, mutta se on ihan masinoitu mun mielestä länsimaissa se vastakkainasettelu. Totta kai, jos me sanottaisiin, että on kristittyjä maita, missä on paljon sotaa ja rikollisia, ja sit sä otat sieltä maasta niitä ihmisiä, niin eikö ne tuo sen rikollisuuden sun maahan? Tai sen sotaisuuden. Ja nythän me ollaan tehty sama juttu, me ollaan otettu vaan muslimimaista, missä on sota ja huonot oltavat. Ja totta kai ne tuo sitä mukanaan Suomeen sitä meininkiä. Ja miksi niin ei se on tehty? mun mielestä niinku ole silleen uskontoon liittyvä asia suoraan, vaan jos sä katot täällä, niin ei täällä ole mikään semmonen fanaattinen muslimimeininki, niinku, missä kivitetään jotain ihmisiä. Eihän se ole sallittu täällä ollenkaan, se on kielletty. Että se haluttais Suomessa aina kaikki äärioikeistolaiset sanoo, että muslimit on pahoja. Ja no kato tätä mestaa vittu, pilvenpiirtäjä, me ollaan nyt palatsiin menossa. Niin onpa nyt tosi huonosti nämä muslimit täällä hommat järjestänyt. Et sekin on tommoinen mun mielestä ihan järjetön juttu. Se on helppo syyttää aina. Suomalaisten pitäisi syyttää itseään, kun ne on paskonut sen maan. Ne on paskonut sen ahneudella ja ottamalla sinne kaiken maailman niin kuin sinne sopimatonta väkeä. Ei se ole mikään, että se on muslimin vika tai se on vasemmiston vika tai oikeisto, vaan se on sen koko kansan vika. Niiden pitäisi nyt järkiintyä ja korjata se yhteiskunta. Mennään vähän palatsiin. Ihan törppö persu örveltäjä. Sattuuko sydämeen? Joo. Sinun kiusataan. Mun persut on mun vihollisia, niin jengi haukkuu mua persuiksi. Sattuu sydämeen. Tuo äijä ihan täysiä vääntää. Niin. Mistä oli vaan pakko ruveta täysiä vääntää. Se on semmonen egojen taistelu. Valita kenet vaan suomalaisen, ketä vastaan saisit ottaa nyt. Ai lukkopainimatsi. No, minkä tahansa taistelumasta sinne, ketä ottaa. No en mä tässä kunnossa ottais yhtään ketään vasta. No, Ehkä se Limmilliin vasta. Kerrot sä vähän tilannepäivitystä? Joo, nyt katsotaan tässä, että mikä lento otetaan tonne Ammaniin huomenna. Ja tapahtuma alkaa kello 17 ja lento saapuu sinne kello 17. Mutta aikaisempia lentoja ei tainnut olla. 14.30 on toi ainoa hyvä aika lähteä. Onko siellä joku sulttaani taas ottamassa? No siellä on kaveri odottamassa, vaikutusvaltainen mies odottamassa meitä. Ei oo Ammanin prinssi. Ei oo Ammanin prinssi, mutta kuulemma jotain kuningassukua on. No niin. Mistäs mä Alin tunnen? Ali on otellut UFC:ssä ja on UE Warriorsin mestari ollut ja se on sitä sanotaan Royal Fighteriksi, kun sillä on ilmeisesti jotain sukuyhteyksiä siihen Jordanin kuningasperheeseen tai jotain. Näin mä ymmärsin. Niin senkin mä näin sen UAE Warriorsissa joskus ja sitten ja muissa ottelutapahtumissa. Kerrot sä vielä sen Halla-aho-tarinan? Se oli todella hyvä. Palaveri ja siis se oli niin kuin puhelimen kautta tai tälleen. Ja sitten mä olin jo paskaa puhunut Halla-ahosta tietysti ohjelmassa tai puolueesta ja se Halla-aho huusi mulle siellä palaverissa ja sitten siellä oli Pia Kopra yritti sanoa Halla-aholle, että et sinä voi Kiansantille noin huonoa valtuustopaikkaa antaa, että kun hän sai näin paljon ääniä ja kyllä se näin menee ja ne antoi mulle vanhuusvaltuuston varapsijan, mikä annetaan normaalisti ihmiselle, joka ei saa ääniä lähes yhtään. Mullahan olisi äänet riittänyt siihen, että mä olisin päässyt valvoa Helsingin poliisia. Sinne poliisin toimikunta sinne, mä en muista nyt mikä sen nimi on. Niin en mä saanut sitä. Ja sittenhän me saatiin kenkää, kun me vielä vähemmän tehtiin, mitä ne sanoo. Niin siellä on sun mielestä tällainen
Niin, nokkimisjärjestys. No on, ja sit jos mitä enemmän sä teet hyvää työtä, eli mitä sedät sanoo, niin sitä parempia paikkoja sä saat. Saat pylly pystyssä vaan, että sä pääset kaikkiin niihin eri paikkoihin ja voit saada ihan hyvin rahaakin siitä. Jopa 1,000 tai enemmänkin kuussa lisätienestiä istumalla niissä päättävissä elimissä. Ja sit kun te sanot väärin, teet väärin, niin sit sut heitetään pihalle sieltä. Ja toinen kaveri tulee tilalle ja sanotaan, että koetapa parantaa tavat, niin kyllä rahaa alkaa taas tulemaan. Et sä tarvi mitään kiristysjärjestelmää, ymmärrät sä? Lahjotaan pylly pystyssä kun on, niin sit tulee rahaa. Niin. Mut sun ei tarvitse tehdä sitä, koska sulla on tarpeeksi paljon rahaa. Niin. Niin. Niin, no mut kun mä niinku halusin olla rehellinen ja se ei politiikassa ikävä kyllä toimi. Niin. Pitää olla kierro kuin korkki ruuviin. Selvä. Se voi olla, en paljasta mitään, enkä mitään määriä enää. Niin. Ennen on puhuttu vähän liikaa. Okei. Jos verottaja kysyy, niin ei oo mitään. Kyllä mä tänne pääsin turvassa. Mä olin vähän kuumotuksissa rajalla. Se tuli tuossa Instagramissa vastaan. Se sanoi, että jotkut on niinku vissiin halunnut private keykin kirjoittaa tollaiseen koruun. Niin mitä sä oot siitä mieltä? No en mä kyllä kirjoittais private keytä tohon koruun. Niin. Ei vitussa. Se pitää olla muualla turvassa. Mut mitä jos toi sun kaulakoru joku näkis ton ja siellä on se osoite ja se pystyisi alkaa sit seuraamaan sitten lompakkoa? No sit se alkaa seuraa, ei maha mitään. Niin. Mitä se voi sillä asialle tehdä? Seurata sitä ja masturboida vaan. Pelkkä Bitcoin maksimalisti vai uskot sä johonkin muihinkin, vaikka Ethereumiin tai... No en mä pidä sitä sellaisena uskomisena, että ne muut on vähän niinku pelais vähän pingoa, että välillä osuu ja kovaa. Ja, et en mä halua dissatakaan esimerkiksi vaikka XRPtä tai Ethereumia, että välillä jengi tekee niistä hurjat voitot ja hyvä juttu niille ja harmi, että en itse tehnyt hurjia voittoja, vaikka XRPn kaatus yhdessä välissä. Kun uskovainen, että vain Bitcoin on oikea, kun maailmassa voi tapahtua ihan mitä vaan ja välillä jollain instrumentilta tekee enemmän rahaa, esimerkiksi on mulla hopeatakin. Niin kuin valtioiden kontrollista, niin onko Bitcoin ainut tohon fiat-rahamonopoliin? Mä uskon nyt, että sitä on jo niin paljon niin kuin noilla instituutioilla ja valtioilla. Ja monella valtiolla varmaan salaa, et en mä usko, että se enää on kohta semmonen juttu, että se on joku, tiiäksä, joku tämmönen vapauden juttu. Ajattele paljon Amerikan valtiollakin sitä on ja paljon niillä on sitä oikeesti salaa, tiiätsä. Eihän nehän on voinut tehdä vaan vitusti pörssitunnuksia, printata vaan rahaa ja nyt ne voi ostaa sitä koko ajan sitä bitcoa. Niinku printerirahalla. Niin pitkään kuin toi printeriraha on, niin mä en usko ehkä ihan siihen. Niin pitkään kuin ihmiset uskoo euroihin, dollareihin tai muihin, niin sä et usko, että pitkällä aikavälillä enää toi Bitcoin tulee olemaan sit mikä vapauden väline ainakaan. Niin, koska me ei tiedä paljon sitä on nyt ostettu. Paljon sitä voi olla vaikka miljardeilla ja miten paljon miljardeilla niin kuin noilla valtioilla jo taseessa. Ajattelin silleen, että Bitcoin-äijät me ollaan vapaudessa ja biu-bau vahuu, mutta sä näit miten koronallakin saatiin ihmisten päät sekaisin, niin mistä sä tiedät, mitä sitä varten niin keksitään sitä Bitcoinia varten. Et sä sitä verkkoa voi kaataa ja tollasta, mutta valtio voi keksiä ihan mitä vaan, siihen mä oon vaan lopputulokseen tullut. Voisin tulla reservivaluutta, en mä sitä sano, voihan se ihan mahdollista. Mut sitä on jo nyt suurilla mailla niin kuin huomattavia määriä, niin en mä tiedä miten se sit niin kuin antaa vapauden ihmisille. Nehän ei voi painaa sitä lisää, mutta muita noita kryptojuttuja. Sitten mä niin kuin tajusin, että vittu, että nää painaa rahaa tyhjästä ja nyt sitä on tuolla markkinoilla koko ajan ja nyt vedettiin taas hintaa alas ja kohta taas ylös. Ja niin kuin, että tässähän niin kuin, ne saattaa nyt vaikka olla koko ajan, että ne ostaa sitä lisää. Sitten toi on just vähän se juttu, että periaatteessa ne saa bitcoinia ilmaisiksi. No mut nimenomaan totta kai. Mut näet sä, että Bitcoinin hinta, jos nyt puhutaan vaan hinnasta, niin mitä sä mietit, nyt se on jossain 69 paikkeilla tällä hetkellä, niin tuleeko se sieltä ylös, ollaanko vaan niinku bear-markkinassa vai? Mitä me ajatellaan, että jos me ajatellaan, että dollari ei ole enää jossain vaiheessa reservivaluutta, mikä tulee ihan varmasti tapahtumaan näin.
jos sä katot reservivaluuttojen historiaa, niin kaikki mitä on aikaisemmin ollut näitä reservivaluuttoja, brittien ja oliks jossain vaiheessa hollantilaisten, niin aina ne kaatuu lopulta, kun sitä rahaa printataan niin vitusti. Niin eli jos dollari ei enää oo, niin ethän sä voi edes mitata sitä hintaa, että no se on 60 tonnia tai että se on 70 tonnia, vaan sit se on vaan bitcoinia. Ja niin siinä tulee varmasti käymään, ellei jotain muuta ihmeellistä tapahdu. Jep. Noista ei vaan tiedä noista helvetin imperiumeista, että jos tulee joku kunnon mähinä, niin mitä sit tapahtuu? Niin, meinaat, että tulisi joku laajempi vallankumous vai? Niin, tai laajempi sota. Niin. Kunnon sellaiset taistelut, kaupunkeja tuhoutuu ihan helvetisti, niin sehän voi tavallaan, dollarista voi tulla ihan Zimbabwe-valuutta ja sit bitcoin onkin 10 triljoonaa dollaria yksi kappale. Niitä skenaarioita on niin paljon ja en mä osaa ennustaa tollasia asioita. Mä oon ollut niin monta kertaa bitkossa väärässä, että No ihmisiä ja minuukin kyllä kiinnostaa aina tietää, että paljon ajalla sitä bitcoinia on. Tää oli myös Krokin yksi kysymys. Mä nyt vähän selittelen. Kerro vaan. no on sitä jonkun verran. Siinä on kaikki vastaukset. Ja tavallaan silleen, että tulee pahaa silmää sitten. Ja jos sä kerrot ihmisille liikaa sun niinku juttuja, tää on taas tällainen henkinen juttu. Mitä sä nyt valit? Mä taas 120. Niin siis jos sä kerrot ihmisille koko ajan, että mä aion tehdä tätä, mä aion tehdä tota, mulla on tätä ja mulla on tota, niin koska koko universumi on niinku mentaalinen, niin ihmisten myös negatiiviset ajatukset vaikuttaa suhun oikeesti niinku siihen mitä sä teet. Pikkulinnat mulle lauloi, että ja rekisteritunnus oli aikaisemmin sun bitcoinien määrä. Se on pyhä numero 33. Ja eikö se ollut 333 vai 33? 33. No sittenhän Slimmillillä oli UFO 33. No vaikka, no vähän liittyy aiheeseen, onko suomalaiset sun mielestä niinku kateellista porukkaa? No on ja tosi semmosia, kato hienoja valoja. Joo ja suomalaiset on kateellisia ja ei nyt kaikki, en mä sitä sano, mutta se on semmonen niinku, se sut opetetaan jo nuorena, että jos toinen tienaa enemmän kuin sinä, niin se on ehkä tekee jotain epärehellistä tai sitten, että se ei ole ansainnut sitä mitä sillä on ja tiedätkö tällaisia juttuja. Mä olin itse sellainen nuorempana ennen, että aina piti miettiä jotain tekosyitä, oli niin egoistinen, että no toi on varmaan tehnyt noin tai toi on tehnyt näin. Tai ehkä mä tässä vaan heijastelen mun omaa menneisyyttä, niin sekin voi pitää paikkansa, mutta mä oon vaan niin kuin monesti huomannut se jossain vanhoissa kavereissa ja tollasissa, että aina löytyy se selitys, miksei niinku ite menesty ja miksei ite, että no mäkin keksin toi idean just tossa, mut sit sä on tehnyt sitä ideaa, tiedät sä ikinä. Mä ajattelet vaikka otteluskenee. Me oltiin Slimmillin kanssa ihan ekoina siellä. No okei, voidaan sanoa, että turpakeikka oli niillä oli vähän oma meininki, mutta ei tommonen somemeininki niin kuin meillä. Niin me ei osattu toteuttaa sitä kuitenkaan tarpeeksi hyvin. Ei me saatu myytyä jäähallia ikinä esimerkiksi täyteen. Ymmärrätkö mitä mä tarkoitan? Vaikka meillä oli huippuottelijoita ja kova meininki, mä otin niinku siinä topikseen nyt. Että jos sulla on joku kova juttu, ei sitä kannata luovuttaa, mutta kun mä en tienannut siitä mitään. Ehkä mä olisin potentiaalisesti voinut tienata, jos mä jatkoin sitä. Mutta kun mulla on toinen business, mistä mä tienaan tosi hyvin. Väittäisin jopa, no en mä viitti vertailla mihinkään, mutta ihan hyvin tienaan. Ja mä tykkään siitä, mä niinku rakastan tehdä sitä, mun mielestä se on mukava tehdä sitä joka päivä. Ja se ei tunnu niinku työltä. Puhut sä nyt Barriotista? Mistä? Niin, siitä Joo, siis mun emulaattorista on yli 40 000 ihmistä pelkästään Discordissa ja aina kun mä teen jonkun julkaisun, ihmiset heti kommentoi sitä. Sitten mulla on striimejä koko ajan. Ihmiset tulee sinne striimeihin kiittää mua. On meiningissä, tiedätkö, messissä ja tälleen.
Ja sit mulla on oma tiimi ja monikansainvälinen tai niinku kansainvälinen tiimi. Mut silti sä olisit halunnut, että sä olisit sen kamppailu-urheilussa. Niin, mä olin just tullut siihen. Niin siis kamppailu-urheilussa pitää ymmärtää se, että se on vitun vaikea bisnes. Et mä nostan hattua esimerkiksi vaikka nyt Max Hynniselle, Roni Truulle nyt uusimpana, joka myi sen areenansa täyteen. Koska se on vittumaista bisnestä. Tiedätkö, sä oot varannut otteluparit. Meilläkin yhdellä katkes hammas ja yhdellä meni jalka paskaksi ja yksi pelkuroija ei tullutkaan ottelemaan, vaikka oli luvannut. Ja sit sun pitää niinku löytää niille korvaavat otteluparit niille. Ja se on ihan hirveä prässi, missä sä oot koko ajan. Ja silti jengi kirjoittelee somessa paskaa. Katot vaikka 1vs1 eventin someja tai Ice Gatesin, niin siellä on ne omat ritarit ja sitten on ne haukkuja, että mitä tällaista järjestätte, tollasta, niin se on niinku, mä en pidä siitä, se on niinku negatiivista. Et täällä kun on nämä ottelutapahtumat, mä tykkään käydä niissä erityisesti sen takia, koska täällä ihmiset arvostaa, kun tää on niinku soturikulttuuri. Niin ihmiset arvostaa noita ottelijoita ja promoottoreita ja kaikkea. Se on niinku semmonen iloinen asia. Niin sitten se on näillä niinku verissä. Että jos sä oot ottelija ja sä oot otellut, niin se on niinku täällä jo arvostettava asia. Mä oon aina sanonut, että 1 bitcoin, niin mä voin otella taas. Ei vaan löydy sellaista promoottoria mistään. Work hard and come to Royal MMA Academy and just try to come with us. Let's go.